Giggly. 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 Missä päivä Homo. on? Oi, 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 oi. Oletpa nätti. Kuin Raquel. Yhdet juhlat vuodessa eivät vain riitä. Nyt tanssitaan. Sitruunaista! Raquel varmaan lainaa vaatteitaan. Jos hän vaihtaa mekkoa, asennekin muuttuu. Hei Teresa, uusi peili! Katso, se heijastaa 26% paremmin! Näyttäkää, näyttäkää! Mekko on pilalla! Oi, peilikuva! No moi! Onneksi minä kuljetan aina hätämekkoa käsilaukussani. Mikset antanut sitä hänelle jo 2 raivaria sitten? Se on viime syksyltä. No onko se peili vai ei? No vittu ei! Poimitaanko me leivoksia? Nyt minä! Taas ennallaan.